Hyvät kuulijat, tervetuloa puolustusvoimien kokeilutoiminta vuosina 1918-1939. Puolustusvoimien kokeilutoiminnan historialliset juuret, osa 1, teoksen julkistamistilaisuuteen. Olen sotahistorian apulaisprofessori Mikko Karjalainen maanpuolustuskorkeakoulusta ja olen nyt julkistettavan teoksen päätoimittaja ja toimin tämän julkistamistilaisuuden juontajana. Olemme julkistamassa akateemista tutkimusta, joten akateeminen vartti tähän alkuun oli tarpeen. Tosin se johtui kyllä teknisistä ongelmista. Tarkoituksemme oli live-striimata tämä myös YouTube-kanavalle. Tämä tulee jälkilähetyksenä, joten halukkaat voivat katsoa tämän sitten jälkikäteen. Mutta on hienoa, että Zoomin välityksellä on näin monta meitä kuitenkin paikalla. Webinaarin avaa Maanpuolustuskorkeakoulun sotataidonlaitoksen johtaja eversti Petteri Kajanmaa. Seuraavaksi kuulemme eversti Kajanmaan etukäteen nauhoitetun avauspuheenvuoron. Oikein hyvää päivää, arvoisat osallistujat. Tervehdin teitä näin nauhoitetusti, koska olen parhaillaan matkalla Sodankylään tarkastamaan nuoremman upseerisukupolven sotataidon opetusta. Itse Napoleon Bonaparten kerrotaan todenneen, että sotahistorian opiskelu on ainoa menetelmä, jonka avulla voi tulla suureksi sotapäällikköksi ja käsittää sotataidon salaisuudet. Olen ylpeä siitä, että Maanpuolustuskorkeakoulu ja sen sotataidon laitos jatkaa aikaisempien sotahistorian laitoksen ja sotahistoriallisen toimiston kunniakkaita tutkimuksen ja opetuksen perinteitä. Tuorein osoitus tästä on tämän päivän aihe, Puolustusvoimien kokeilutoiminta vuosina 1918-1939, kokeilutoiminnan historialliset juuret, osa 1. Kyseessä on kirjasarjan ensimmäinen osa, joka käsittelee kokeilutoimintaa itsenäisen Suomen asevoimien ensiaskelista aina talvisodan alkuun saakka. Sotahistoriallisen tutkimuksen jatko on siis ainakin tältä osin turvattu, koska kirjasarjan toinen, sotavuosien kokeilutoimintaa käsittelevä osa ilmestyy keväällä 2023 ja kolmas, kylmän sodan aikaista kokeilutoimintaa käsittelevä osa keväällä 2025. Jo heti tässä yhteydessä haluan lausua kiitokset tämän tutkimuksen aikaansaamiseksi ja tuomiseksi näkyvään muotoon. Apulaisprofessori Mikko Karjalainen on koko projektin sydän. Ja kaikki 21 sotahistorian tutkijaa kirjoittajana, mukaan lukien professorimme, dosenttimme ja opiskelijamme, ovat onnistuneet tuomaan historian sanoiksi ja kuvatoimittajamme loihtimaan sen visuaaliseksi kokemukseksi. Maanpuolustuksen kannatussäätiö ja Suomen marsalkka Mannerheimin sotatieteellinen rahasto ovat tuellaan mahdollistaneet tutkimuksen ja kirjasarjan. Kiitos teille kaikille. Kokeilutoiminnalla viitataan varusteiden, tekniikoiden ja sotataidon kehittymisprosessiin, joka perustuu yksittäisten välineiden ja toimintamallien käytännön kokeiluihin. Kokeilutoiminta oli itsenäisyytemme alkuvuosina hyvin kiinteä osa niin sotavarustuksen, asetekniikan kuin sotataidonkin kehittämistä. Tosin toiminta on ollut ja on edelleen varsin pienimuotoista, jos sitä vertaa suurten maiden vastaavaan. Yhdysvaltain kokeilu- ja kehittämistoimista vastaava The Defense Advanced Research Project Agency, DARPA, työllistää 220 tutkijaa ja osaajaa. Se on saanut alkunsa Neuvostoliiton laukaistaessa Sputnik-raketin noin 60 vuotta sitten. Tämän laitoksen innovaatioita näemme maailman sotanäyttämöillä ja teknologian kehittymistä seuraavien julkaisujen sivuilla. Suomalainen kokeilutoiminta on aina ollut käytännönläheisempää ja keskittynyt nimenomaan taktisen tason varustuksen ja tekniikoiden kehittämiseen siten, että ne palvelevat maamme toimintaympäristön erikoisia olosuhteita. Kokeilutoiminnan kautta syntyneet innovaatiot ja parannukset ovat vastanneet sen hetkisiin akuutteihin tarpeisiin ja niistä on kehittynyt myös pitkäaikaista hyötyä maanpuolustukselle. Apulaisprofessori Karjalainen viittaa esipuheessaan kokeilutoiminnan alkaneen 1918 välittömästi puolustusvoimien perustamisen jälkeen ja se käynnistyi lähes nollasta.
Kokeileminen syntyi välttämättömyydestä ja eteni aluksi yritysten ja erehdysten tietä. Lähes ensimmäisiä, jopa innovaation verrattavissa olevia tuotteita oli sotilassuksi, joka otettiin käyttöön 1920-luvulla. Ja me kaikki olemme saaneet nauttia tästä kehitystyöstä. Puolustusvoimissa jatketaan kehitystoimintaa samoja periaatteita noudattaen tänäänkin. Varustusta, menetelmiä ja toimintaa kehitetään edelleen ja tarve syntyy toimintaympäristöstä. Eräänä esimerkkinä voisi mainita vaikkapa viime aikoina mediassa esille olleen Afganistanin operaation, jonka aikana on kehitetty kansallisista tarpeista johtuen omasuojajärjestelmiä, kypäriä, suojaliivejä ja toimintatapoja. Olosuhteet ja asiayhteydet muuttuvat, kuten sodan käynnissä yleensäkin, joten kehittämis- ja kokeilutoiminnan tulee vastata muutoksen haasteisiin. Historian tuntemus on avain tulevaisuuteen. Suuresti kunnioittamani Yhdysvaltain entinen puolustusministeri kenraali Jim Mattis on todennut lukemisen tärkeydestä ja sen yhteydestä osaamiseen. Historian opiskelun ja lukemisen kautta opimme hallitsemaan nykyisyyttämme ja mahdollistamme sen, että voisimme ymmärtää tulevaisuuden monimutkaisia haasteita. Toivotan teille kaikille antoisaa päivää erään sotahistorian me aiemmin tuntemattoman aiheen parissa sekä mielenkiintoisia lukukokemuksia tuoreimman julkaisumme kanssa. Kiitos. Kiitokset Eversti Kajanmaalle. Tässä vaiheessa totean, että teos on nyt teidän kaikkien vapaasti selailtavissa ja luettavissa Dooria julkaisualustan kautta. Ja kuten pöydältä näemme, varsinainen kirjakin on juuri uunituore painosta tullut. Käyn seuraavaksi omassa puheenvuorossani hieman läpi kirjaprojektin kulkua sekä sitä, mitä olemme saaneet aikaiseksi. Kuten oheisen dian sitaatista näkyy, kirjoitti everstiluutnantti Martti Terä, itsekin 1930-luvun kokeilutoimintaan osallistunut upseeri, 1960-luvulla sangen kriittiseen sävyyn. Sitaatti alkaa: "Onpa eräissä tapauksissa väitetty, ettei mitään suunnittelua eikä järjestelmällistä kokeilutoimintaa tuona aikana olisi lainkaan toimitettu." Sitaatti päättyy. 6 vuosikymmentä myöhemmin olemme julkaisemassa kirjaa sotien välisen ajan kokeilutoiminnasta. 21 kirjoittajan voimin nuo Terän mainitsemat esteet on, jos nyt ei kaadettu, niin joka tapauksessa kierretty onnistuneesti. Heti alkuun haluankin omasta puolestani kiittää erityisesti kirjoittajia sitoutumisesta tähän tutkimusprojektiin. Kyllä se vaan niin on, että ilman kirjoitettuja sivuja, eli niitä kuuluisia liuskoja, kirja jäisi vain suunnitelmaksi. Tutkijoiden lisäksi kirjantekoon on ollut osallisena iso joukko sotahistorian ja kirjan tekemisen ammattilaisia. Kiitokset kuuluvat yhtä lailla kaikille heille. Erityinen kiitos kuuluu kuvatoimittaja Johanna Palokankaalle, joka on etsinyt teokseen erittäin toiminnallisen, kirjan sanomaa erinomaisella tavalla syventävän kuvituksen. Tutkimusprojektin rahoituksesta ovat vastanneet, kuten Eversti Kajanmaa toi jo esiin, Maanpuolustuksen kannatussäätiö ja Suomen marsalkka Mannerheimin sotatieteellinen rahasto. Lämmin kiitos näille säätiöille, sillä tosiasia on, että ilman niiden tukea tutkimusprojektia ei olisi ollut mahdollista toteuttaa tässä laajuudessa. Kun sotahistorian tutkimusta aletaan tekemään, ensimmäisenä on aina kysyttävä, miksi ylipäätään tätä asiaa on tutkittava. Maanpuolustuskorkeakoulun sotahistorian tutkimuksen keskiössä on Suomen puolustusjärjestelmän historiallisten juurten selvittäminen. Tähän kokonaisuuteen nyt julkaistava kokeilutoimintaa käsittelevä kirja osuu erittäin hyvin. Projektin suunnittelutyö alkoi jo vuonna 2018 ja nyt olemme pisteessä, jossa ensimmäinen 3 teoksesta on valmiina. Sotahistorian tutkimuksessa ei tässäkään tapauksessa ole siis pikavoittoja jaossa. Kuten seuraavista dioista näemme, nyt julkaistava kirja sisältää 33 artikkelia ja 13 lyhyttä henkilökuvaa yksittäisistä kokeilijoista. Johdanto-osuudessa luodaan kuvaa ensimmäisen maailmansodan perinnöstä,
Peilataan kansainvälistä kehitystä, luodaan kuva 20- ja 30-luvun puolustusvoimista, sen tehtävistä ja uhasta, johon puolustusvoimat valmistautuivat vastaamaan. Varsinaiset kokeilutoimintaa käsittelevät artikkelit on jaettu teemoittain 4 käsittelylukuun ohessa näkyviin sotavarustekokeiluihin, aseteknisiin kokeiluihin sekä seuraavassa diassa näkyviin sotataidollisiin kokeiluihin ja kokeiluihin meri- ja ilmapuolustuksessa. Lopuksi yhteenvedossa pyritään tuomaan esiin niitä kokeilutoiminnan piirteitä, jotka eri kirjoittajien artikkelien perusteella on nähtävissä. Kun tätä rakennetta katsotaan, käy heti jo selväksi se, että kokeilutoiminta oli hyvin kiinteä osa puolustusvoimien kehitystyötä niin toiminnan kuin organisaation kaikissa osissa. Niin ikään on sanomattakin selvää, että tässä kirjassa on vain kokeilutoiminnan jäävuoren huippu. Artikkelit ovat ylösnostoja paljon laajemmasta joukosta kokeiluja. Mutta mitä näillä kokeiluilla saavutettiin? Lähestyn tätä kysymystä seuraavassa diassa näkyvien 4 kuvan kautta. Ensinnäkin, mistä lähdettiin liikkeelle? Voidaan liioittelematta sanoa, että rauhanajan puolustusvoimia lähdettiin kesällä 1918 kehittämään lähes nollapisteestä. Oli kehitettävä esimerkiksi kenttäkeittiöt, jotta joukot saatiin ylipäätään ruokittua maasto-olosuhteessa. Ensimmäisessä kuvassa näkyy, että vuosikymmen myöhemmin ruokahuolto toimii jo kehitettyjen soppatykkien avulla erinomaisesti. Toiseksi, mitä oikein 1920-luvulla kokeiltiin? Kokeilutoiminnan määrä kasvoi vuosikymmenen kuluessa, mitä pidemmälle edettiin, sillä tarvittiin vertailevia kokeiluja niin asetyyppien suorituskyvyn kuin käytettävyyden suhteen, niin ikään erilaiset sotavarustekokeilut lisääntyivät. Ymmärrettiin, että suomalaisessa maastossa eri vuoden aikoina taisteltaessa tarvittiin täkäläisiin olosuhteisiin soveltuvaa välineistöä. Marssikompassi, sotilasteltta, kamiina, sotilassukset ja tuossa toisessa kuvassa näkyvä ahkio ja muu käytännön sodankäynnin varustus oli saatava kokeilujen avulla toimivaksi. Kuten esimerkiksi Miro Palm tuo artikkelissaan esiin, oli kehitettävä sotilassukset, jotta joukkoja pystyttiin liikuttelemaan talviolosuhteissa. Talviliikkuvuuteen liittyy myös edellä mainittu ahkion kehitys, jonka Pasi Tuunainen tuo artikkelissaan esiin. Ahkiokokeilujen sarja oli vuosien pituinen ja vaikutteita haettiin myös Suomen rajojen ulkopuolelta. Niin kuin monessa muussakin kokeilussa, Suomen puolustusvoimat eivät toimineet umpiossa. Kolmanneksi, kun tultiin 1930-luvulle, Neuvostoliiton uhka konkretisoitui. Kaasusodan, ilmasodan ja panssarivoimin toteuttavan sodan uhka kasvoi Suomen yleisesikunnan arvioissa merkittävästi 1930-luvun alkuvuosista lähtien. Tämä näkyi myös kokeilutoiminnassa. Ennen kaikkea aseteknisiä ja sotataidollisia kokeiluja toteutettiin entistä määrätietoisemmin. Kolmannessa kuvassa jääkärikomppania etenee metsämaastossa 1930-luvun alussa. Kuten Marko Siirtolan artikkelista käy ilmi, metsätaistelukokeiluja toteutettiin vuodesta 1934 alkaen hyvin intensiivisesti. Havaittiin, että suomalainen sotilas kyllä kulki yksikseen metsässä kuin kotonaan, mutta sama ei suinkaan koskenut suurempaa sotilasjoukkoa. Niin ikään 30-luvulla myös siviilitoimijat linkittyivät entistä kiinteämmin puolustusvoimien kokeilutoimintaan. Oli kyse sitten granaatinheitin kokeiluista, joita Ilkka Tuomisto valottaa, tai Ville Kivimäen artikkelissaan esiin nostamista sotilaspsykologisista kokeiluista. No millaiseen tilanteeseen päädyttiin ennen talvisotaa? Kuten tiedämme, mitä pidemmälle 30-luku eteni, sitä myrskyisemmäksi pilvet kansainvälisellä taivaalla synkkenivät. Asetekninen kehitys oli huimaavaa. Kuten esimerkiksi Petteri Joukon ja Erik Stenströmin artikkeleista käy ilmi, panssarivoimien ja panssarin torjunnan kehitystyö oli äärimmäisen nopea. Neljännessä kuvassa Vickers-vaunu hyökkäysvaunukokeiluissa Viipurin Rautakorvessa syyskuussa 1935. Paljon saatiin 1930-luvun loppuun mennessä valmiiksi, mutta kuten esimerkiksi Laura Haussalo tuo esiin,
oli tykistön traktorikysymys vielä täysin kesken talvisodan syttyessä. Tykinvetäjiä kyllä kokeiltiin 1930-luvun jälkipuoliskolla systemaattisesti, mutta kehitys oli hidasta ja kuvaavaa on se, että vasta 1960-luvulla maatalouden koneellistumisen myötä traktoreita oli niin paljon, että liikekannallepanotilanteessa niitä olisi voitu käyttää vetokalustona hevosten sijaan. Suureksi yksittäiseksi virhearvioksi voi nostaa 30-luvulla vallinneen ymmärtämättömyyden konepistoolin käyttöarvosta suomalaisessa maastossa. Kyseiseen Markku Palokankaan artikkeliin kannattaa ilman muuta tutustua. No mitä uutta me tiedämme tämän kirjan valmistuttua sotien välisestä ja puolustusvoimien kokeilutoiminnasta? Isoin johtopäätös varmastikin on se, joka ei tietenkään löydy yksittäisestä raportista tai asiakirjasta, että tämän kirjan myötä vahvistuu näkemys puolustusvoimien olleen kokeileva organisaatio heti itsenäisyyden alkuvuosikymmenen. Niin ikään kirjan sivuilta aukeaa ymmärrys siitä, miten pitkäkestoiset vaikutukset kokeilutoiminnalla parhaimmillaan on. Lienee selvää, että 20- tai 30-luvun kehittäjä ei uskonut tykistön tai granaatin heittimistön tulenkäytön käytänteiden olevan joiltain osin edelleen puolustusvoimien jokapäiväisessä käytössä vuosisata myöhemmin, kuten Marko Palokangas artikkelissaan osoittaa. Niin ikään kirjan sivuilta käy ilmi yksittäisten kokeilijoiden merkitys. Esimerkiksi majuri Lauri Starkin innovatiivisuus 20-luvun pioneerikokeiluissa tai everstiluutnantti Jussi Rikaman ponnistelut rannikkotykistön kehittämisessä olivat avaintekijöitä kyseisten alojen kehityksen. Kyseiset kehittäjät nousevat Janne Mäkitalon ja Jari Leskisen artikkeleissa selvästi kokeilutoiminnan keskiöön. Näillä sanoilla avaan omalta osaltani keskustelun puolustusvoimien kokeilutoiminta vuosina 1918-1939 teoksesta. Syvennämme keskustelua hetken kuluttua kirjoittajien kanssa, mutta sitä ennen puheenvuoron saa tutkimusprojektin toteutumisen rahoittajina mahdollistaneet säätiöt. Maanpuolustuksen kannatussäätiön ja Suomen marsalkka Mannerheimin sotatieteellisen rahaston puheenvuoron pitää varaamiraali Kari Takanen. Herra amiraali, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia apulaisprofessori Mikko Karjalainen. Tosiaan edustan tässä kahta tätä hanketta tukenutta säätiötä ja maanpuolustuskannatussäätiön, jossa toimin hankekoordinaattorina, ja sitten Suomen marsalkka Mannerheimin sotatieteellisen rahasto, jossa toimin varapuheenjohtajana. Nämä molemmat säätiöthän on kohtuullisen vanhoja. Marskirahasto täyttää ensi vuonna 85 vuotta ja tämähän on ainoa rahasto, jonka Mannerheim on itse perustanut. Ja taas sitten maanpuolustuskannatussäätiö parin vuoden kuluttua 80 vuotta. Ja molempien säätiön näihin sääntöihin kuuluu hyvinkin tämän tyyppisen toiminnan tukeminen. Jos mä katson tästä maanpuolustuskannatussäätiön sääntöjä, niin säätiön tarkoituksena on käyttää omaisuuttaan puolustusvoimissa tapahtuvan koulutuksen ja liikuntakasvatuksen, maanpuolustuksen edistävän valistus- ja tutkimustyön sekä yleistämään kansalaiskuntoa kehittävän toiminnan tukemiseen. Ja siinä vaiheessa, kun meitä lähestyttiin molempia säätiöitä tämän hankkeen kanssa, niin hyvinkin nopeasti päätimme kyllä lähteä tähän mukaan. Ja todeten tietysti ensinnäkin, että tämä sopii hyvin meidän sääntiötoimikuvaan, mutta näemme tämän myöskin tuon Puolustusvoimen 100-vuotisjuhlavuoden hyvänä jatkumona, jossa molemmat säätiöt olivat tukeneet eri hankkeita. Mutta tämä kokonaisuus tietysti, mistä tässä nyt puhutaan, niin tämähän on alue, jota ei juurikaan ole aikaisemmin tutkittu. Marskirahastohan tukee edelleen tähän kokonaisuuteen liittyvää isoa hanketta, eli tätä aselajikirjahanketta, josta pääosa on jo toki julkaistu. Tosiaan nämä kaksi säätiötä lähti mukaan, ja toinenhan näistä on merkittävästi isompia, ja kannatussäätiö vastaa rahoituksesta noin 75% osuudella, ja Marskirahasto sitten 25% osuudella. Kuten tässä nyt on jo todettu, niin tätä aihekokonaisuuttahan ei kovin paljon ole tutkittu meidän itsenäisyyden aikana, ja itselläni on mielessä vaan tuo Merivoimien tutkimuslaitoksen
historiikki, jossa tämä tutkimustoiminnan historia, jossa tätä asiaa on tietysti osin sivuttu, mutta ei niin laajasti kuin tässä nyt julkaistussa teoksessa konsanaan. Ehkä minulle tuli yllätyksenä se, että tässä avaussanoissa nyt kuitenkin on kuvattu tätä toimintaa ja kuinka nopeasti se pääsi käyntiin. Itselleni on tietysti mielessäni noin viimeisen parinkymmenen palvelusvuoden ajalta, jossa olen nyt mukana tätä operatiivisen alan toimijana tämän tutkimus- ja kokeilu- ja kehittämistoiminnan sisällä aika syvästikin, koska se on kuulunut Puolustusvoimien strategisen suunnitteluprosessin yhden osa-alueen toimintona ja siinä, missä tavoitetila työssä määritetään, se Puolustusvoimien tuleva tavoitetila noin 20 vuoden päähän ja sitten tavallaan askelmerkit tai suorituskykyvajeet ja askelmerkit, miten suorituskykyä kehitetään päästäksemme tähän tavoitetilaan. Ja hankkeethan löytyy sitten kehittämisohjelmassa, joka on noin 12 vuoden mittainen. Tämän rinnallahan kulkee nykyään sitten kehittämis- ja tutkimussuunnitelma, ja se on näin ollen elimellisesti kytketty tähän Puolustusvoimien kehittämiseen. Itse näen tuon alun 18 tilanteen sellaisena, jos mietitään mitä sotamateriaalia meillä oli käytössä tai jopa miten meidän joukot toimivat silloin, niin lähdettiinhän tähän aika lailla nollasta, eli meillä oli maassa omia aseita, kevyitä aseita, jonkun verran tykistyä, mutta sittenhän meille jäi venäläisesti lähdettyä, niin venäläistä kalustoa, muun muassa merivoimathan koostui alussa yksinomaan venäläisten tänne jättämistä aluksista. Ja ilmavoimathan lähti kehittymään sitten hyvin pienin askeleen, ensin yhden koneen voimin. Ja on tietysti selvää, että kun tänne jää aseita, niin emmehän tunne näitä aseiden ominaisuuksia, niin ymmärrän hyvin, että mielenkiinto siihen lähti nopeasti liikkeelle, että miten näitä aseita voidaan käyttää, mitä ominaisuuksia niissä on, miten ne toimii meidän olosuhteissa metsämaastossa talvella ynnä muuta. Mutta voin kuvitella sen tuskan, kun ensimmäinen mies tähän organisaatioon tulee ja lähtee tyhjästä tätä, sammuttaa, kytkee valot päälle ja lähtee tyhjästä niin kuin miettimään, mitä hän tässä nyt pitäisi tehdä, niin on ollut toki haastetta, mutta niin kuin tuossa äsken puheenvuorossa todettiin, niin aika nopeasti tähän kuitenkin päästiin liikkeelle. Siinä, missä Puolustusvoimat tänä päivänä on selvästi kärkihankkeita, eli suorituskyvyltään erittäin korkean tason järjestelmiä, niin tosiasia varmaan on se, että vuonna 18 ja 20-luvulla niin meiltä puuttuu nämä kärkisuorituskyvyt, jolloin tietysti niistä olemassa olevista suorituskyvyistä niin piti innovoida ja saada selville se maksimaalinen suorituskyky, jotta pärjättäisiin. Tässä mainittu Evästi Rikaman rannikkotyystin kehittäminen varmaan on hyvä esimerkki siitä, jossa meidän linnoitusketjun rakentajat, eli venäläiset, tiesivät hyvin meidän järjestelmien ominaisuudet ja Evästi Rikaman innovatiivisella tutkimus- ja kehittämistoiminnalla niin tykkiä modernisoitiin ja modifioitiin sillä tavalla, että kantama kasvoi huomattavasti. Ja sitten talve- ja jatkosodan aikana, kun hyökkäjä sitten pyrki meidän rannikon läheisyyteen, niin tietää meidän tykistöjärjestelmän kantaman, niin yllättyi moneen kertaan pahasti, kun huomasikin, että kantama olikin merkittävästi pidempi kuin heidän omana aikanaan. Ja vastaavasti tietysti voi miettiä meidän kenttätykistön kehittämistä, jolla torjuttiin laajat hyökkäykset sitten kesällä 1944, niin kyllähän sekin täysin suomalaisen kenellä Nenosen ansiota ja hänen kehittämis- ja tutkimustoiminnan ansiota tähän tämän tyyppiseen vaikuttamiseen päästään. Ja tätähän hyvää puolta me vieläkin tänä päivänä, tai tämän suorituskyvyn varaan hyvin pitkälle tänä päivänäkin vielä nojaamme tässä. Eli paljon oli varmaan perusteita tutkia tätä ja niistä vaatimattomistakin ehkä järjestelmistä pyrittiin saamaan se maksimaalinen suorituskyky ulos. Olen omasta puolestani tietysti molemmissa säätiöissä istuvana niin erittäin tyytyväinen siitä, että tämä hanke on nyt tässä vaiheessa aikataulussa ja tässä teoksessahan on myöskin kannatussäätiön puheenjohtajan eli meidän puolustusministerin tervehdys. En lähde sitä tässä nyt siteeraamaan, se löytyy sitten sieltä. Mutta omasta puolestani onnittelen molempien säätiön puolesta, niin teitä kaikki, jotka ovat olleet mukana tässä tämän kirjan tekemisessä ja sen valmiiksi saattamisessa. Ja tosiaan meidän säätiöt tukevat sitten näitä myöskin tulevia osia. Jäämme sitten odottamaan näitä osia mielenkiinnolla. Kiitoksia.
Parhaimmat kiitokset varaamiraali Kari Takanen. Tarkistin samalla, kun otitte esiin tämän Jari Leskisen tähänkin kirjaan kirjoittaman rannikkotykistön kehitystyön, niin sivulta 126 Doriasta jokainen voisi tarkentaa löytää uusia näkökulmia tähän teemaan. Eli kirja on tuolla Doriassa toimivasti nähtävillä. Kiitoksia. Hyvä. Sitten siirrymme keskusteluvaiheeseen. Otetaan yhteydet sinne Zoomin päähän. Emeritusprofessori Vesa Tynkkynen, kuuluuko ääni? Tynkkynen täällä, kuuluuko? Kuuluu erinomaisesti. Tervetuloa linjoille. Ja sitten kapteeni Marko Siirtola, kuuluuko? Hyvin kuuluu, herra apulaisprofessori. Hyvä, erinomaista. Eli seuraavaksi ohjelmassa olisi keskustelu ei vähempää kuin enempää kuin sotataidollisesta kokeilutoiminnasta sotien välisenä aikana. Totean tähän alustukseksi, että professori Tynkkynen on laatinut teokseen 3 artikkelia, joista ensimmäisessä hän käsittelee Neuvostoliiton uhkaa ja 2 muussa kaasusotaa sekä kaasusuojelukokeiluja. Kapteeni Siirtola puolestaan on kirjoittanut artikkelin Uomaan metsätaistelukokeiluista 1930-luvun puolivälissä. Esitän muutamia kysymyksiä ja toivon, että otatte kiinni sitten myös toistenne ajatuksiin. Jos professori Tynkkynen aloittaa, millaisena sinun tutkimustesi valossa 20- ja 30-luvun kokeilutoiminta näyttäytyy? No niin, hyvät kuulijat. Nykypäivästä on varmaan ehkä vähän vaikea hahmottaa 20- ja 30-lukua, ja itsenäisyyden alussa meillä oli eräältävä kansallinen innostus kaiken kehittämiseen ja luomiseen. Mutta kuitenkin, ehkä vähän niin kuin aiemminkin on tullut esille, niin meillä oli kyllä niin kuin 2 selvää lähtökohtaa tutkimus- ja kehittämistoiminnalle. Yhtäältä oli tietysti se, että itsenäisyyden jälkeen niin meillä oli vahva kuva, että ainoa maata uhkaava voima voi tulla idästä, eli Neuvostoliitosta ja Puna-armeijasta. Ja tämä oikeastaan pitkälti väritti 20-30-luvun tutkimus- ja kokeilutoiminta, eli miten kehitetään taitoa ja välinettä taistella Puna-armeijaa vastaan. Ja sitten toisaalta toinen on asetekninen kehitys, joka toi panssarivaunu, panssaritorjunta, kaasusuojelu ja niin. Jos katsotaan tuota kaasupuolta, mistä itse kirjoitin, niin ensimmäinen mainostaa toi kaasun, ja sitten toisaalta 20-luvun alku oli kansainvälistä kaasujen kehittämistä, siis kaikki usko kaasuaseeseen, ja niin siihen uskottiin Suomessa, toki kaasujen käyttöön, mutta ehkä enemmän kaasusuojeluun. Ja tämä leima jatkuu meillä sitten 20- ja 30-luvun, voisi sanoa niin, että mitä pidemmälle mennään 30-luvulle, niin sitä vähemmän meillä panostettiin taistelukaasujen kehittämiseen ja sitä enemmän suojelupuoleen. Ja sitten ehkä yhtenä, kun ajatellaan näitä kaikkia tutkimuksia, niin kaasuissa nimenomaan näkyy sitten siviilipuolen tutkimustoiminta, siis professori Komppa teknisestä korkeakoulusta ja sitten Helsingin yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan alaprofessorit ja niin edelleen. Mutta ehkä tämän tyyppisiä ajatuksia tähän alkuvaiheeseen. Jos tähän Marko Siirtola jatkaisi, sinun tutkimukset kohdentuu 30-luvulle. Miltä tämä 30-luvun kehitys sotataidollisesti sinun artikkelisi pohjalta näyttäytyy? No 30-luvulla niin lähdettiin ehkä sotataidollisesti niin ratkaisemaan kysymyksiä ja ongelmia näissä suomalaisissa erityisolosuhteissa. Niin kuin tuossa alustuksessa ne kävi ilmi, niin 20-luvulla keskityttiin talvitaistelukokeiluihin ja sitten 30-luvun alkupuolelta niin alettiin enemmän ja enemmän ymmärtämään, että myöskään tuo metsä, niin vaikka se yksilölle onkin tuttu, niin se ei sitten välttämättä olekaan niin tuttu toimintaympäristö joukolle. Ja tavallaan lähdettiin sitä kautta kehittämään sitten suomalaisten erityisolosuhteiden kautta. Nouseeko Marko Siirtola joku kehittäjä ylitse muiden, jos metsätaisteluja katsotaan, ja mikä hänen mahdollinen ansionsa on? No kyllä metsätaisteluita katsotaan, niin erityisesti nousee
Tauno Viktor Viljanen, joka 30-luvulla palveli yleisesikunnassa koulutusosastolla kapteenina, myöhemmin jäi sitten yleisesikunnan päällikkönä 60-luvun alussa, niin reserviin kenraaliluutnanttina. Niin hän nousi esille metsätaistelujen kehittäjänä, aloitti omat tutkimuksensa jo 20-luvulla metsätaisteluiden osalta, palkittiin kirjoituksistaan eri alan lehtiin ja lisäksi niin julkaisi eri kirjoja metsätaistelusta. Viljanen oli myös se, joka kirjoitti niin metsätaisteluoppaan 30-luvun loppupuolella, joka kerkesi kyllä valmistua ennen talvisotaa, mutta sitä ei valitettavasti keretty ikinä julkaista. Hyvä. Onko professori Tynkkysellä nostaa joku ylitse muiden vai miten näet yksilön roolin kehitystyössä? No itse asiassa meitä varmaan 20-30-luvun onpa tutkimus tai tutkimus- ja kehittämisalue mikä tahansa, niin meitähän leimaa vähän semmoinen kapea-alainen osaaminen. Eli mä tarkoitan sitä, että siellä oli yksittäisiä ihmisiä, jotka nousi suunnattoman ikään kuin vaikuttavaan asemaan. Ehkä kaasupuolella vois todeta, että oli semmoinen ketju, eli yleisesikunnasta kaasuhuollotoimiston päällikkö Olavi Poppius, kaasusuojelukoulun johtaja Kai Savojousi, ja sitten käytännössä 30-luvun alkupuolen jälkeen kaikki kaasusuojelukoulun tutkimus- ja kokeilutoiminta ja sen suunnittelu ja toteutus oli kapteeni Osmo Lehtosuon varassa. Eli tässä on eräällä tavalla tämmöinen asiantuntijoiden ketju organisaatiosta ylhäältä alas. Ja jos nyt katsotaan tutkimus- tai kokeilutoimintaa, niin tietysti Lehtosuo silloin käytännön toteuttajana ehkä kuvastaa parhaiten sitä, mikä tämän kirjan sisältö on. Viittasit, professori Tynkkynen, tähän, että kaasuja käytettiin tietysti kansainvälisesti tai niiden sitä kehitystyötä tehtiin kansainvälisesti. Miltä sinun tutkimuksiin viitaten näyttäytyy kansainvälinen yhteistyö 20-30-luvulla? No nyt jos katsotaan taistelukaasuja, niin me ollaan kuitenkin tilanteessa, jossa 20-luvulla kansainväliset sopimukset kieltää taistelukaasujen käytön. Mutta nyt tämä sopimus oli siitä korni, että se ei siis kieltänyt kehittämistä, valmistamista ja varastointia, jolloin kaikki, mikä liittyy taistelukaasuihin, oli äärimmäisen salaista, jolloin siis siltä puolelta ei ainakaan niin, että arkistolähteistä näkyisi eräällä tavalla kansainvälistä yhteistoimia. Kaasusuojelupuolella kyllä, niin varsinkin välineiden kehittämisessä, jos ajatellaan vaikka suomalaisen kaasunaamarin kehittämistä, niin jos katsoo kokeiluraportteja, niin meillä varmaan kaikki länsimaisten ja myös neuvostoliittolaisen, niin armeijoiden kaasunaamarit tulee meille, ne kaikki kokeillaan ja niistä yksi kerrallaan mikään ei oikein sovellu. Sitten lopulta päädytään omaan kaasunaamarit. Tällä tavalla välinekokeiluissa ja siinä materiaalissa näyttää olevan niin, että suojelupuolen materiaalia oli kansainvälisistä yhteyksistä kohtuullisen helppo saada. Mutta sitten jos mennään taistelukaasupuolelle, niin minulla on ainakin ymmärrys, että siellä ei tieto juurikaan liikkunut eri valtioiden rajojen yli. Tämä on jo hyvin mielenkiintoinen ison mittaluokan havainto, tämä kaasunaamarin kysymys, kun mietitään, kuinka tärkeänä niitä sitten kohti talvisotaa mentäessä pidettiin, vaikkei niitä sitten tositilanteessa jouduttukaan käyttämään. Miten Marko Siirtola, miltä, jos omia tutkimuksiasi peilaat, niin mikä hätkähdytti? Mikä oli se sellainen havainto, joka yllätti tai jota jäit pohtimaan pidemmäksi aikaa? No kyllä yksi sellainen asia, mitä oikeastaan pohdin vieläkin on se, että huomaan ampumakokeilussa todettiin, että tuommoisen niin sanotun sokean tulen ampuminen oli tehokas tapa jalkaväkitaistelussa metsämaastossa. Ja sokealla tulella nyt tarkoitetaan sitä, että jalkaväkitaistelijat eivät ampuneetkaan tähdättyjä kertalaukauksia näkyviä maaleja tai vihollista vastaan, vaan ammuttiin tietynlaista aluetulta tuli alueelle, niin sillä saatiin vaikutusta aikaiseksi. Ja sitten tavallaan ammuntaa harrastaneena ja ampumakoulutusta opettaneena, antaneena, niin nykyisinkin harjoitellaan ampumaan yksittäisiä tähdättyjä kertalaukauksia.
tietenkin tämä havainto niin vaikutti muun muassa niin meidän hyökkäysmuotoihin ja muihin, että se asia ei aivan näin yksinkertainen ole, mutta yksittäisenä nostona niin nostaisin sen sokean tulon jalkaväkiaseella esille. Nousiko professori Tynkkyselle joku yksittäinen kokeilu ylitse muiden tai joku yksittäinen havainto, joka yllätti? No ehkä nyt niin, että jos ajatellaan taistelukaasua ja kaasusuojelua, niin kaasusuojeluhan on toki tutkittu paljon, siitä löytyy paljon materiaalia. Mulla oli itselläni aiemmin kyllä tiedossa se, että taistelukaasuja oli ainakin ajateltu ikään kuin niiden mahdollista tarpeellisuutta, mutta kyllä mut yllätti se, miten laajasti 20-luvun alusta lähtien meillä kuitenkin kokeiltiin taistelukaasuja. Ja tämä tietysti näyttäytyy sitäkin kautta vähän yllättävänä, että kuitenkin 20-luvulla Suomikin liittyi taistelukaasut kieltävään sopimukseen. Mutta tämä eräällä tavalla selittyy sillä, että me tiedettiin 30-luvun alussa, 20-luvun lopulla, että Neuvostoliitto on taistelukaasujen kehittämisen kärkimaa. Sillä on kaksi taistelukaasuja valmistavaa tehdasta, jolloin meillä ikään kuin päädyttiin siihen, meidänkin pitää sen kaasusuojelu, jossa toki oli painopiste, niin sen rinnalla kokeilla ikään kuin taistelukaasuihin liittyviä asioita mahdollisen käyttövalmiuden saavuttamiseksi. Mutta tämä kokeiden laajuus eräällä tavalla yllätti, että me kuitenkin oltiin niinkin syvällä tässä. Mutta niin kuin sanottu, kun nämä on salaisia asioita, niin niistä ei tietysti välttämättä ole aiemmin ehkä puhuttu tai haluttu puhua niin paljon. Kolikolla on aina kaksi puolta. Tuliko Marko Siirtolalla eteen joitain kokeiluja, joissa selvästi epäonnistuttiin tai niitä tavoitteita, joihin pyrittiin, niin ei saavutettu? No tavallaan tuo niin kuin ehkä kävi tuosta aiemminkin ilmi, kun metsätaistelopasta ei ehitty julkaista, niin tavallaan, että vaikka sitä kokeiltiinkin 34 vuodesta aina talvisodan syttymiseen saakka metsätaistelutaktiikka ja kehitettiin, niin se, että ehdittiinkö niitä kaikkea oppia sitten jalkauttaa joukkoihin, niin se on vielä vähän hämärän peitos. Hyvä. Nousiko professori Tynkkysellä joku asia, joka olisi voitu tehdä paremmin? No se on ehkä vähän sillä tavalla hankala arvioida, kun ei jouduttu käyttämään suojeluvälineitä eikä kukaan käyttänyt kaasuja. Niin se jää vähän niin kuin arvailujen varaa, että jäikö nyt jotakin eräällä tavalla tekemättä, joka olisi pitänyt tehdä, kun ei testipenttiä ollut. Mutta sellainen voisi sanoa, niin kuin se mikä jäi mieleen, oli kyllä se kaasusuojelupuolen niin kuin valtavan yksityiskohtainen kokeilujen sarja, mitkä liittyy toisaalta jo mainittuihin kaasunaamareihin, mutta kaasunaamareja suunniteltiin hevosillekin ja edelleen suojavaatetusta ja niin edelleen. Ja niin edelleen. Se eräällä tavalla voisi sanoa niin kuin positiivisesti, että meillä kyllä luotiin kansallinen valmius kaasusuojeluun, koska siviilisektorihan oli tässä vähintään yhtä tehokkaasti mukana kaasusuojelussa kuin sotaväki. Tämähän ei ollut pelkästään sotaväen asia, vaan tämä oli kansallisen uhkan torjumista, jolloin näyttäytyy tietysti sotilaspuoli ja siviilipuoli. Tämä voisi oikeastaan jatkaa, että näistä teidän puheenvuoroistanne nousee hyvin positiivinen kuva siitä, mitä tehtiin. Ja mehän olemme kuitenkin jatkuvasti saamme kuulla siitä, kuinka huonosti varustautunut Suomen armeija oli talvisotaan tultaessa ja niin edelleen. Miten te näette tämän kontrastin, jos vaikka professori Tynkkynen aloittaisi? Eli eikö tässä ole jonkinlainen pieni epäsuhta olemassa? Mä luulen, että kuitenkin, että tämä meidän valmius näyttäytyy niin kuin materiaalihankkeiden suunnasta. Kyllä mä väittäisin näin, että kyllä meillä, se on tietysti vaikea nykypäivästä arvioida, koska lähdettiin pienillä resursseilla liikkeelle. Jos ajatellaan käytössä ollut resurssia ja käytössä ollut pohjatietoa, niin kyllä me tämä kuitenkin näiden artikkelien kautta näyttäytyy sillä tavalla, että eräällä tavalla tunnistettiin niitä keskeisiä kehittämiskohteita ja niihin panostettiin sitten vähiä resursseja. Niin kuin Siirtolainen on tuonut
tuonut metsätaisteluista ja sitten talvitaisteluista, jotka tähtäisi puhtaasti sotataidon kehittämiseen ikään kuin sellaisille toimintatapamalleille, millä pärjätään Suomen peitteisessä metsämaastossa, jos Neuvostoliitto hyökkää. Se huono valmistautuminen ei mun mielestä näy ikään kuin tutkimus- ja kehittämistoiminnassa, ainakaan nyt on kirjan perusteella, mutta se, että saatiinko materiaaleja hankittua ja eikö sitä tutkimustietoa käytetty riittävästi, että olisi rohkeasti sitten hankittu, toisaalta se on tietysti rahojen vähyyttäkin, mutta kyllä mä nyt sanoisin näin, että jos pitäisi vähän kuin nero panna peukkua ylöspäin ja alaspäin, niin väittäisin kuitenkin, että tutkimus- ja kehittämistoiminnan kannalta oltiin näin päin. Hyvä. Kiitos. Haluaisiko Marko Siirtola nimenomaan tämän Uomaan oppien näkökulmasta tuoda tähän vielä näkökulma? Niin, kyllä se lähdettiin nimenomaan, niin kuin professori tuossa mainitsi, niin lähdettiin nimenomaan hakemaan niitä keinoja, tai tunnistettiin, että metsä on se ympäristö, missä tavallaan määrällisesti ja ylivoimainen vihollinen voidaan voittaa. Ja sinne lähdettiin kehittämään taktiikkaa. Tietenkinhän sitten tuotiin esille myös näitä aseistuksessa olevia ongelmia tai epäsuoran tulen puutetta, että sitä pitää lähteä kehittämään, mutta niin kuin muuten lähdettiin tätä metsätaistelutaktiikkaa nimenomaan sen kannalta, että se on ympäristö, jossa voidaan pärjätä. Hyvä. Kiitoksia. Lopuksi esittäisin vielä kysymyksen. Jos omien tutkimusten perusteella teidän jotain pitäisi nostaa esiin, mikä olisi lukijalle sellainen tiiseri, niin miten Marko Siirtola, mitä vinkkaisit? No kyllä kuten tuossa alkunostoissa niin tuli ilmi, niin kirjasta löytyy kyllä aika paljon sellaisia, mitkä ovat vieläkin käytössä. Sellaisia kokeiluja muun muassa metsätaistelussa, niin kehitettiin komppanian hyökkäyksen rakenne epäsuoran tulen järjestelyineen, niin kyllä se on vieläkin suomalaisen jääkärikomppanian käytössä. Kiitos, ja professori Tynkkynen, ole hyvä. Ehkä olisi sanonut sillä tavalla, kun on 20-30-lukua kuitenkin muutama vuosikymmenen tutkinut, niin kyllä tämä tutkimus- ja kokeilutoiminta yllättää laajuudellaan sillä tavalla, että kirja ikään kuin näyttäytyy minulle päänavauksena siitä, miten paljon tutkimatonta asiaa tällä suunnalla 20-30-luvulla on. Et itse asiassa meillä on nyt vasta, tämä ei mun mielestä ole niin kuin kokonaisselitys jopa 20-30-luvun tutkimuksesta, vaan tämä on päänavaus ja näyttö sille, miten vähän itse asiassa vielä tiedämme. Kiitos. Tähän kiteytykseen on varmasti meidän kuulijoiden helppo yhtyä. Kiitän professori Tynkkystä, kapteeni Siirtolaa. Heidän artikkeleihin on hyvä tutustua muiden muassa. Kiitos, jatkamme tekniikalla. Otamme seuraavaksi esiin sotavarustus ja asetekniset kokeilut. Joo, arvoisat kuulijat, liityn keskusteluun täältä jostain. Kiitän kutsusta osallistua tilaisuuteen. Hyvin kuuluu. Kiitoksia. Ja tänne saman luokan standin taakse on ilmestynyt sotahistorian professori Petteri Jouko. Tervetuloa. Kiitoksia. Koko Maanpuolustuskorkeakoulun sotahistorian tutkimusdivisiona on nyt täällä yhdessä tilassa. Hyvä. Aloitetaan sotavarustus ja aseteknisistä kokeiluista. Professori Jouko on kirjoittanut teokseen artikkelin 1930-luvun hyökkäysvaunukokeiluista, ja dosentti Pajunen on kirjoittanut 3 artikkelia ilmatorjunnan ja ilmavoimien kokeiluista 1920- ja 30-luvulla. Lähdetään tällä samalla kysymyksellä liikkeelle kuin äskenkin. Miten, professori Jouko, miten näet 20- ja 30-luvun kokeilutoiminnan noin kokonaisuudessa? No, täällä se tietysti aiemmissa puheenvuoroissa jo todettu, että se on selkeästi vilkkaampaa ja toiminnallisempaa kuin kenties on ehkä aikaisemmin ajateltu. Ja tässä teoksessa luonnollisesti niin tämä fragmentoitunut tieto kootaan yksiin kansiin. Miten, dosentti Pajunen, miltä omien tutkimustesi perusteella tämä tilanne näyttää?
Itse ehkä otan nyt hieman sitä kriittisempää näkökulmaa, mitä tässä jo tilaisuuden puheenjohtaja ehkä peräänkuulutti aikaisemminkin, että kyllä niin ilmavoimien kuin ennen kaikkea ilmatorjunnan näkökulmasta kokeilutoiminta otti 1920-luvulla vasta ensimmäisiä hapuilevia askeleita, ja kehittämisen keskeisenä selkänojana olivat ennemmin ulkomailta kerätyt kokemukset ensimmäisestä maailmansodasta kuin oma kokeilutoiminta. Toisaalta sitten 1930-luvulle tultaessa niin kokeilutoiminta alkoi saamaan yhä vakiintuneempia ja systemaattisempia muotoja. Tähän osalta oli vaikuttamassa niin rauhanajan kokoonpanojen vakiintuminen, kehittyminen, kun sitten myöskin aseistuksen lisääntyminen, mikä myös loi perusteita samalla säännöllisesti harjoitustoiminnalle, joka oli myös kokeilutoiminnan pohja. Professori Jouko jatkaa tähän vielä. Niin, jos mä ajattelin tuota oman teeman kautta, eli tuon hyökkäysvaunun kautta, niin se eräällä lailla kyllä näyttäytyy melkoisena ennakkoluulottomuutena. Eli hyökkäysvaunukokeilussa yritetään soveltaa mitä erilaisimpia menetelmiä, millä tämä vaunu kyettäisiin torjumaan. Niin mikään noissa kokeilussa yritetään ottaa huomioon olosuhteet, talvi, maasto ja niin edelleen. Ja mikä tietysti paistaa sieltä ilahduttavalla lailla silmään on se, että ne kokeilut on varsin käytännönläheisiä. Jos lähdetään siitä, miten joku kenttäkoe järjestetään, ne on varsin käytännönläheisiä. Ja niin ikään niiden raportointi ainakin tuolla hyökkäysvoiman puolella on käytännönläheistä. Eli ymmärretään, että raportin ollakseen vaikuttava, niin sen on oltava lyhyt, yksiselitteinen ja luettava. Ja tekisi mieli sanoa, että tänä päivänä meillä on noista raporteista ainakin jotain opittavaa. Tämä on hieno ylösnosto sikäli, että niin kuin historian tutkijana tiedämme, niin toivon mukaan raporttien sisältö ei ole sellaisenaan siirtynyt kirjan sivuille, vaan olemme niitä jalostaneet, joten tämä raporttien tiiviys ja toimivuus on hyvä nostaa esiin. Kun Jussi Pajunen toit esiin tämän tietynlaisen nousujohteisuuden, niin mikä ilmavoimien tai ilmatorjunnan kokeiluissa 2030-luvulla sinua eniten on ihmetyttänyt tai olet todennut, että ne on jollain tavoin erinomaisia kokeiluja? Osaisitko mainita jonkun esimerkin? No, ensinnäkin voisi ehkä todeta, että mitä edellisessä keskustelussa tuotiin jo esiin, leimallista etenkin ilmatorjunnan kokeilutoiminnalle, mutta yhtä lailla sitä valottavalle lähdeaineistolle on sen sirpaleisuus. Eli kokeiluja tehtiin pääosin hyvinkin pieninä paloina, etenkin ennen 1930-luvun loppupuolta, ja välttämättä niiden kokeilujen välillä ei ollut yhtenäistä siltaa. Ja näin ollen toisena sellaisena esimerkkinä ehkä, mikä tähän teokseenkin liittyen, niin poikkeuksen tässä kehityskulussa muodosti tämä syksyn 1929 ilmapuolustusharjoitus Viipurissa, johon liittyi hyvinkin mittavia ja ennakkoluulottomia kokeilutehtäviä, mutta tuolloin vielä joukkojen vähäisyys ja aseistuksen vähäisyys ei yksinkertaisesti mahdollistanut niin laajoja kokeiluja, mitä ambitiotaso harjoitukseen asetti. Dosentti Pajusen havainto on sen kaltainen, joka nousee koko kirjassa esille. Kokeiluja tehtiin paljon, mutta varsinkin 20-luvulla tällaista kokonaiskoordinaatiota ei ole nähtävissä, ja tämä yksi selitysmalli on varmasti juuri se, että kun kaikilla osa-alueilla tehdään eri tason kokeilutoimintaa, niin se kokonaiskoordinaatio puuttuu. Miten professori Jouko omien tutkimustesi pohjalta, niin mikä aikakaudessa hätkähdyttää? No, kenties nyt kun puhutaan nimenomaan tästä hyökkäysvoimien torjunnasta, niin ennakkoluulottomuuden mä tuossa mainitsinkin, mutta nimenomaan se kirjo, jonka erilaisia torjuntamenetelmiä kokeillaan, nimittäin ne ei kokeilut suinkaan rajoitu panssaritorjunta tykkien tai aktiivisten panssaritorjunta aseiden testaamiseen, vaan oikeastaan kaikkeen muuhun siihen, mitä meillä on varastossa, maastoon, hyökkäysvoimaesteisiin ja vastaaviin. Ja tietysti sitä ajatellaan, niin se olisi ollut aika vaikeatakin, koska käytännössä kaikki PST-kalusto, joka tulee talvisodassa käyttöön tai toisessa maailmansodassa käyttöön, niin ne lanseerataan oikeastaan sarjatuotantoon vasta 30-luvun puolessa välissä, jolloin kaikenlaisiin virityksiin oli lähettävä lähitorjunta-aseisiin, tilapääsvälineisiin, jopa teräsvaijereihin, jolla saataisiin tämä vaunujen liike pysähtymään. Jollain lailla niin kun, ei se nyt
se ei ole lapsellista, mutta se on eräällä lailla hirveän hieno nähdä, että on lähdetty ennakkoluulottomasti hakemaan erilaisia keinoja. Tämä ajallinen ulottuvuus on hyvin mielenkiintoinen siinä mielessä, että eihän aikalainen tiennyt, että talvisota syttyy 39 loppuvuodesta. Ja se on tietysti pidettävä aina mielessä, kun esim. Tätä kirjaa lukee, antaa tuomiota, että miksi jotain asiaa ei kokeiltu, miksi sitä ei kehitetty. Tilanne olisi voinut olla vuosi tai kaksi myöhemmin aivan toinen. Kertoisitko professori Jouko, kun artikkelissasi viittaa näihin tilapäisvälineisiin, kuten lehmällä ja miinaan. Aloittaisitko hieman kuulijoille, mistä tässä on kyse? Lehmällä ja miina. Siis kyseessä oli juuri tätä innovatiivisuutta, eli lähdettiin siitä, että kun varsinaisia miinoja ei ollut, eikä niitä ollut oikein kunnolla käytössä ennen talvisotaa, muutama tuhat, niin lähdettiin siitä, että räjähdyspanos naamioidaan lehmän lantakasaksi, joka sitten asetetaan tuonne Karjalan kannaksi, eli painopistealueen teille. Ja lähdetään siitä sitten, että vihollisen vaunu töröttelee sen päälle ja tela menee poikki. Tätä voidaan sanoa jo innovaatioksi. Kyllä. Miten, dosentti Pajunen, jos arvioit yksittäisten kokeilijoiden merkitystä, millaisena professori Tynkkynen esim. Toi esiin nämä vahvat persoonat? Miltä se näyttäytyy sinun tutkimustasi valossa? Käytännössä samalla tavalla hieman niin kuin edellisessäkin keskustelussa tuli esiin, että näen myös, että se kokeilutoiminta linkittyy hyvin tiiviisti ilmapuolustuksen kokonaiskehittämiseen. Toki vaikka sieltä ehkä joitain siltoja välillä puuttui, niin joka tapauksessa niin se kehittäminen ja kokeilutoiminnan johtaminen lankesi pitkälti samoille harteille, joten käytännössä näistä löytyy ne samat henkilöt. Tietenkään ilmavoimien kokeilutoiminnassa ei voi sivuuttaa Richard Lorentzin panosta, sillä tiivistään hän onnistui yhdistämään teorian käytäntöön ja taktiikan tekniikkaa, mikä varmasti on kokeilutoiminnassa hyvin keskeistä, vaikkakin hänen kokonaisvaikuttavuuttaan ilmavoimien kehittämisessä voi arvioida monestakin eri näkökulmasta, mutta kokeilutoiminnan kannalta pidän hänen panostaan kiistattomana. Miten tämä näyttäytyy hyökkäysvaunukokeiluissa tai muuten omissa tutkimuksissasi? Näissä hyökkäysvaunuhommissa nousee esille taavettilaatikainen, joka tunnetaan tietysti ehkä paremmin kaikista muista yhteyksistä armeijakunnan komentajana jatkosodassa ja ehkä persoonankin tällaisena pärikkäänä ihmisenä, mutta toden totta taavettilaatikainen johti 34 niitä ensimmäisiä kokeiluita ja laatikaisin ansioksi nimenomaan pitää laittaa se, että tämä raportti ja havainnot, mitkä hän näistä kokeiluista teki, niin ne oli tiiviit, selkeät, niistä oli tehty selkeät johtopäätökset, mikä tarkoitti sitten sitä, että tämä hänen havaintonsa niin jaettiin joukko-osastoihin, mikä johti sitten taas jatkokokeiluihin. Ja näin ollen niin niillä jatkokokeiluilla sitten on taas tietty liittymäpinta panssaritorjuntaa käsittelevä artikkeli, joka on tässäkin kirjassa eri Stenströmin kirjoittamana. Näistä henkilökuvista voisi tässä yhteydessä todeta, että nythän ne on laadittu siten, että ne nimenomaan käsittelevät näitä henkilöitä kokeilutoimintaan liittyen. Tämä ehkä tuo tunnetuistakin henkilöistä uusia piirteitä esiin. Otetaan esiin Pasi Tuunaisen laatima henkilökuva kenraali Raappanasta. Hänen toimintansa on monille tuttua sotien ajalta, mutta se, että kuinka aktiivisesti hän oli 20- ja 30-luvulla ahkioiden kehitystyössä mukana, se on monelle tuntemattomampaa. Eli tästä näkökulmasta näitä henkilökuvia kannattaa myös tarkastella. Jussi Pajunen nosti esiin jo ensimmäisen maailmansodan vaikutuksen, tavallaan sen ulkomaalaisvaikutuksen. Miltä ilmatorjunnan ja ilmapuolustuksen osalta tämä kansainvälinen vaikutus ja yhteistyö näyttäytyy 2030-luvun kokeilussa? Kaikkinensa voi todeta, että ulkomailta ja lähinnä nyt ensimmäistä maailmansodasta saatujen kokemusten merkitys kantoi karkeasti 1930-luvun alkuvuosiin asti, mutta sitten 1930-luvun alkuvuosista eteenpäin niin
kotimainen varustustilanne, kokoonpanotilanne ja myös kokeilutilanne mahdollisti oppien ammentamisen jo omasta toiminnasta ja sitä kautta myös kansallisten teknisten sovellusten, mutta yhtä lailla sotataidollisten sovellusten tekemisen. Tietenkin pelkästään kokemukset eivät näyttäytyneet kirjallisina aineistoina, vaan samalla tapaa ulkomaisten asiantuntijoiden määrä Suomessa alkoi vähentyä samaan aikaan 1930-luvun alkuvuosina. Toisaalta taas mielenkiintoinen yksityiskohta, mikä ei sinällään tässä teoksessa tule esiin, mutta muuten on havaittavissa, että kuitenkin suomalaisten kiinnostus hankkia oppia ulkomailta ei hälvennyt talvisodan lähestyessä, vaan ainakin ilmatorjunnan kohdalla on havaittavissa jopa nousevaa trendiä siinä, kuinka upseereita pyrittiin lähettämään ulkomaille opiskelemaan ja kokeilemaan, ja tietenkin suuntakin, johon siinä vaiheessa haluttiin, niin alkoivat pikkuhiljaa muuttua. Hyvä. Lopuksi kysyisin vielä molemmilta, mikä olisi asia, jonka erityisesti haluaisitte nostaa esiin 2030-luvun kokeilutoiminnasta, professori Joukko? No oikeastaan, jos ajattelen, niin kun on aika hyviä nostoja ollut jo niistä itse kokeiluista, mutta oikeastaan ehkä kaksi sellaista havaintoa, josta voisi olla tähänkin päivään jotain opittavaa, on tietysti se, että kyllä tämmöinen pitkäjänteisyys tutkimuksessa ja kehittämisessä on aivan keskeinen, kun helpon yksinkertaisen laitteenkin kehittäminen äkkiä vie 5 vuotta, monimutkaisemman 10 vuotta tai jopa pitempään, niin kyllä se niin on, että tutkimukselle ja kokeilulle pitää varata aikansa. Sitten tuo professori Vesa Tynkkynen viittasikin tuossa omassa puheenvuorossaan noihin hankintoihin. Tässä kirjassahan ei keskiössä tai fokuksena suinkaan ole hankinta, vaan testaus. Mutta eittämättä tuli juuri mieleen se, että kun valtavasti on testattu, valtavasti on kokeiltu, niin niitä ei kuitenkaan onnistuta hankkimaan. Ja tämä sitten tietysti tarkoittaa sitä, että jonkunlainen huoltovarmuus, jos käytetään nyt nykypäivän termiä, nousee väkisin mieleen, että siinä vaiheessa, kun kansainvälinen kriisi alkaa näyttämään kireemmältä, niin ei sitä materiaalia enää saada hankittua, vaikka olisi rahaakin. Et jos sanotaan näin tähän päivään, tähän hetkeen, niin maailmahan on, jos se nyt sodassa, niin taistelussa koronan nimistä vihollista vastaan. Ja me on nähty tämä huoltovarmuuden merkitys jo pelkästään tässä koronan rokote-episodissa, kun kaikki ryhtyy itsekkäästi ajamaan omia etujaan. Eli huoltovarmuus ja pitkäjänteisyys on pelkistetysti. Jussi Pajuri. Joo, kiitos. Oikeastaan jatkan hieman tästä, että yksi asia, mikä ainakin ilmatorjunnan kohdalla erityisesti nousee, mikä hidasti kokeilutoimintaa kehittämistä, olivat ne monet ristiriidat hankintakysymyksissä, kaliberikysymyksissä, joita saatettiin käydä monta vuotta ennen kuin ratkaisuun päästiin, yhtenä esimerkkinä esimerkiksi raskas ilmatorjuntakonekivääri 1930-luvulla, johon ei päästy 1930-luvun aikana minkäänlaiseen ratkaisuun kotimaisen valmistuksen suhteen. Toki siellä oli myös sitten yhteiskehittäminen panssarintorjunnan kanssa, joka osaltaan myös sitten asetti vaatimuksia useampaan suuntaan, ja niiden yhdistäminen oli aika hankalaa lähdeaineiston valossa. Ja oikeastaan sellaisena myös jo tulevaan katsovana havaintona, että vaikka kokeilutoiminta alkoi vakiintua ja laajentua, niin kyllä itse näen, että nuo sotavuosina tehdyt merkittävät muutokset niin joukkojen organisoituihin taktiikkaan kuin myös sitten tämän keskustelun ytimenä olevaan tekniikkaan osoittaa sen, että paljon jäi vielä kokeilematta 1920- ja 1930-luvulla, eli vasta sotavuodet osoitti ne keskeiset kipupisteet monin paikoin. Kiitoksia. Näihin puheenvuoroihin tiivistyy moni oleellinen asia 2030-luvun kokeilutoiminnasta. Nämä ihmisten välinen mahdollinen kitka, ihmisten tekemät ratkaisut, päätökset, ne näkyvät kyllä tämän kirjan sivuilla kokeiluista riippumatta. Eli siinä mielessä niin tämä ihmiset hänen ratkaisut silloinkin tekivät, ja ne kyllä nousee tästä kirjan sivuilta esiin. Näiden kahden keskustelun myötä olemme nyt saaneet esimakua siitä, mitä kokeilutoiminnan
historialliset juuret osa 1 pitää sisällään. Kiitän sotahistorian professori Petteri Joukoa ja dosentti Jussi Pajusta tästä keskustelusta. Tämän jälkeen luovutan tilaisuuden viimeisen puheenvuoron sotahistorian professori Joukolle, joka peilaa tätä teosta myös hieman yleisempiin sotahistorian tutkimuksen asioihin. Ole hyvä. Kiitos, apulaisprofessori. Hyvät kuulijat, sotahistorian ystävät, todella kiitän tilaisuudesta käyttää muutaman sanan sotahistoriasta, sotahistorian tutkimuksesta Maanpuolustuskorkeakoululla. Maanpuolustuskorkeakoululla tehtävä sotahistorian tutkimus, voisi sanoa, jos ajallisesti jaetaan, niin jakautuu 3 ajanjaksoon, eli suomalaisen sotataidon juuret, aika itsenäistymisestä talvisotaan, sitten luonnollisesti Suomen sodat 39-45 ja sitten kylmä sota. Ja nyt käsissämme tai pikemmin ehkä verkossa oleva tutkimus on luonnollisesti osa sotataidon juuria käsittelevästä osuudesta. Meillä Maanpuolustuskorkeakoulun sotataidon laitoksella tehtävä sotataidon tai sotahistorian tutkimus painottuu nimenomaisesti suomalaisen kansallisen sota- ja sotilashistorian tutkimukseen. Ja tässäkin laajassa kentässä painopiste on luotu sodankäyntiin tai sodankäynnin valmistautumisen historiaan. Ja tähän meillä on aika monta syytä, josta ensimmäinen on se, että meidän on kyllä hyvä huomata, että meidän suomalaiset on itse tutkittava sotahistoriaamme, sillä sitä ei juuri kukaan muu tässä maailmassa tutki. Kielimuuri tuntuu olevan lähes läpipääsemätön, mikä tarkoittaa sitä, että ulkomaiset interventiot sotahistoriaamme ovat lähes olemattomia. Niin ikään on hyvä havaita, että sotahan on edelleen kiinnostava ilmiö, sillä siihen sisältyy inhimillisen käyttäytymisen niin jaloimmat kuin kauheimmat piirteet. Eli sota edelleen kiinnostaa. Kotimaisessa yliopistokentässäkin tutkitaan sotaa melko paljon, mutta voisi pelkistää, että tutkimus on painottunut melko voimakkaasti sosiaali- ja kulttuurihistoriaan. Näin ollen täällä Maanpuolustuskorkeakoulussa tehtävälle tutkimukselle, joka kohdistuu nimenomaan sodankäynnin historiaan tai sodankäyntiin valmistautumisen historiaan, on kosolti tilaa. Esimerkiksi eri aikakausien organisaatioiden taktiikan, tiedustelun, sotatalouden tai sotamateriaalin kehittäminen tarjoaa yhä relevantteja tutkimusaiheita, joita muun muassa meidän tohtoriopiskelijat tutkivat. On joskus kuullut väitteen, aina ajoittain kuulee väitteen, jonka mukaan vuosien 39-45 sodissa ei olisi enää mitään tutkittavaa. Tähän voi todeta, että se ei kyllä pidä paikkaansa. Ja siitä konkreettisena osoituksena tulee olen tämän kirjasarjan seuraava osa, joka käsittelee nimenomaisesti sotien aikakautta, innovaatioita, kehittämistä sotien aikana. Sen lisäksi ehkä tällaiselle vähän vanhahtavalle kuulostavalle makrotason sotahistorian tutkimukselle on tilaa tutkimuskentässä, on sille myös tilaus. Nimittäin tekemämme tutkimuksen pitää palvella tiedeyhteisön ja suuren yleisön lisäksi opiskelijoitamme. Maanpuolustuskorkeakoulussa tehtävän sotahistorian tutkimuksen on antava nykyhetken ja tulevaisuuden upseereille eväitä ymmärtää, miksi puolustusjärjestelmämme ja eri sen osiot ovat kehittyneet nykymuotoihin. Nimittäin väitän, että menneisyydessä tehtyjen päätösten ja monimuotoisten kehityskaarien tunnistaminen auttaa upseereita kehittämään puolustusvoimia yhä parempaan suuntaan. On usein todennut opiskelijoille, että historia ei toista itteensä, sitä se ei tee. Tapahtumat ovat aina ainutkertaisia, mutta siitä huolimatta historiasta on helppoa ja syytäkin oppia. Ja ehkä tärkeintä on ymmärtää, ei tuomita. Tällaisen laajan tutkimuksen tekeminen ja kokoaminen edellyttää yhteistyöverkostoa. Ja sotahistorian verkosto koostuukin kymmenistä ja taas kymmenistä alansa asiantuntijoista, joista parikymmentä on halunnut asettaa osaamisensa käsillä olevaan tutkimukseen. Kirjoittajina on niin todellisia historian ja sotahistorian kehäkettuja kuin 50 tohtoriopiskelijaamme. Omasta ja oppiaineen puolesta kiitänkin kaikkia kirjoittajia panoksista.
Pyydän myös vielä tässä lopussa kiittää sotahistorian pitkäaikaisia tukijoita, maanpuolustuksen kannatussäätiötä ja Suomen marsalkka Mannerheimin sotatieteellistä rahastoa. Kuten apulaisprofessori Karjalainenkin totesi jo alkupuheenvuorossaan, niin ilman tukeanne tämä tutkimus ei olisi valmistunut. Suuri ja lämmin kiitos tuesta. Viimeisen ja erityiskiitoksen kohdennan kollegalleni apulaisprofessori Mikko Karjalaiselle, joka on toimittanut tämän teoksen. Vierestä seuranneena ja kirjoittamiseen osallistuneena tiedän, että tämänkaltaisen tutkimuksen toteuttaminen aina sen iteroinnista julkistamiseen niin on vaatinut merkittävää paneutumista, sitoutumista ja ennen kaikkea ammattitaitoa. Tästä Mikko on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia, professori Jouko. Nyt on aika toivottaa kaikille osallistujille oikein hyvää torstai-iltapäivän ja kevään jatkoa. Kiitän vielä kerran kaikkia omastakin puolesta kirjan tekemiseen osallistuneita, tässä tilaisuudessa puhetta käyttäneitä ja kaikkia teitä osallistuneita. Pahoittelen vielä omasta puolestani, että YouTube-striimausta emme saaneet tänään toimimaan, mutta lähetys tulee jälkilähetyksenä sitten myös suuren yleisön nähtäväksi. Kuten tapana sanoa, pysykää kanavalla. 2 vuoden kuluttua tapaamme näissä samoissa merkeissä tutkimusprojektin toisen osan, eli sotavuosien kokeilutoiminnan julkistamisen osalta. Näkemiin ja kuulemiin tilaisuus on päättynyt.